No niin, tervepä terve taas kaikille. Tervetuloa nyt taas uuden Grand Theft Auto San Andreas jakson pariin. Ja kuten ehkä huomaatte, olen vähän vaihtanut vaatteita, enkä olekin aika pirun seksikäs. On leopardihattu ja on bokserit ja on sukat ja sandalit ja... That ass. Mutta kuitenkin, viimeisin tehtävä mikä meillä oli sitä edellisessä jaksossa oli drive-by, joten katsotaan mitä uutta asiaa Sweetillä meille on. Sweet! Smoke! Shit! Where all the homies at? Fuck they at? Damn. Fuck it. Hey. Carl, no time to chit-chat. Been seeing a Seville family beer, work out on the street, and the boys don't like it. I'm pinned down in Seville hood, and we need a ride out of here. Pronto. Oh, for sure, man. Hang in there. Drop our image and get heated. Juu, eli siis Sweet on tyttöinen on pulassa tuolla jossakin päin. Ja meillä ei ole mitään autoa, että millä me päästään sinne vähän oppemmin. Meidän pitää käydä vähän Emmetin luona nopeasti hakemassa vähän aseita ja voisiko tällä niinkun... Okei, nyt sinä pysäyt siinä. I'm having this. Mä alan erikoisin autovaras iskee jälleen. Okei, meidän pitää nyt nopeasti käydä vähän tällä Emmetin luona. Käydä siellä tai... Mä muistaakseni oli kyllä pistooli, mutta... Mutta samapa kai tuo on nopeasti täällä vähän piipattaa, että eiköhän ne kestä ihan siellä vähän aikaa. Tännepä näin, siinä on meille pistooli. Meille tässä nopeasti niin otahan... noin. Ja sit... Otahan, mä en yhtä muista, että mikä näistä meni kyyryyn, otahan. Crouch on se. No mä kyllä painoin sitä tuossa äsken, mutta ei se kyllä kyyryyn sinne menny. Ja katsotaan. No, kyllä se nyt ei jostakin syystä mennä. No, aivan sama. Nyt meillä on kuitenkin kiire mennä vähän Sweetia pelastamaan, joten otetaan ase. Mutta enemmän vähän... No voi, perse! Kyllä Emmet on hyvin suunnitellut tämän paikan. No, oi. Nyt on kyllä ajotaidot on vähän ruostessa, mutta... Eiköhän se Sweet siellä vähän kestä vielä vähän aikaa. No, poliisi on vähän ilkeästi kyllä tuossa nyt, mutta... Who gives a fuck? Thanks, homie. Kiitoksia vaan, kun ajoit siihen eteen. Ja nyt... Okei, nyt ne sai ainakin kävi tulituksensa minnun, joten loogisesti ajatellen... Heidän nyt pitäis ainakin... Okei, nyt. Lähe ulos! Ulos autosta! Ulos! Otahan nytten... Mä en oo yhtä varma, että mikä tässä pistolissa antaa kantama. Okei, eli näin tässä alkaa olla... Noniin. Sehän kävi hyvin. Melkein kuolin, mutta... Kävi ainakin nopeasti. Noniin, mitäköhän se... Yeah. Kyllä tulee varmaan olemaan ihan loistava ensivaikutelma ainakin tuolle Sweetin tyttöystä. Oi jumalauta, mä haluisin tommosen, mutta kun... Mä ei voi sitä ottaa. No, harmi. Lähetäänpä tällä. Ja niin, sieltähän ne Sweet jo se tyttöystävä juoksekin. No jumalauta, sieltähän tuli muutama auto. Damn fuck! Niin siis... Ole sinä kuule Sweet turpakin. Ai. Come on. No niin, tulita. Okei, come on. Vähän driftiä. Jos ei nyt... Voisitteko lopettaa vähän sen juttelemisen ja Olkaa nyt durpa kiinni siellä takapenkillä. You always crashin, joo. Minähän se tossa varmasti itse kyllä tahallani kolaron. Tänne väliin, näit. No olen nyt jo hiljaa sinne.
Nanni, eli nyt saatte nämä turvallisesti kuljetettua kotiin. Ehkä vähän erikoisempi Johnson boy, mutta Johnson boy kuitenkin. Tää kyllä siis... Jaa, miksköhän mä voin niinku tätä... Tässä on aika monia piirteitä. Ensinnäkin parittaja, no... Suht koht parittaja hattu. Dog tags eli sotilas. Miten joku tämmönen friikki pervo ja sukat ja sandalit eli... Maailman tyylitajullisin mies. No mutta kuitenkin käy vähän nopeasti tallentamassa, että saadaan myöskin tota täydet energiat saadaan. Ei tarvi ihan näin tyhjillä energioilla mennä sitten tonne seuraavan tehtävään, mikä otetaan... voitais ehkä ottaa Riderilta tämä seuraava. Tota... Korjaantuko toi? Mutta se vähän korjaantu, aivan sama. Okei, käy vähän nyt kysymässä, että mikä Riderillä on. Come back between 12 and... No joo. Eli ei sitä otettakaan Riderilta. No, mennään sitten Sweetille juttelemaan, että josko hän nyt viittis. Caesar vielä Pando. I'm tired of you not listening to me, girl. And I'm tired of you acting like you own me. I can see who I want to see. It just ain't right you seeing some cello motherfucker. Oh, what? A no-good, narrow-minded, hypocrite gangbanger telling me what is right and what is wrong? Let me guess, sweet. Senseless killing right, but a boyfriend from the south side wrong? Some things ain't just meant to happen. I mean, what if y'all have kids? Leroy Hernandez? That don't sound His good, girl. His name ain't Hernandez. Well, Leroy Lopez then. Or Lopez either, you racist fuck. That ain't how moms raised us. I ain't racist. I just know how they feel about you. And look at you. You dress like a hooker. Oh, and I guess you two would know what a hooker look like, huh? You say it like it's a bad thing. Shut up, Carl. I'm just trying to protect you. For what? So I can date one of your mindless friends? I don't think so. Don't say a word, Carl. Just follow your sister before you see another dead sibling. Then you know exactly what my problem is. She's meeting him at some cholo car club. Juu, tällehän myö varmasti kyllä lähettää seuraamaan meidän omaa systeriä. No, mutta mennähän tuonne autotalliin. Missä tämä nyt ikinä olikaan. Tästä käännymme näin, vähän driftaamme, varastimme kuitenkin Sweetin auton, aivan sama hän antoi meille sen siihen luvan. Eli siis periaatteessa niinku vähän, jos nyt ette jaksaneet katsoa niin cutscenea tossa, että niinku Sweet on nyt vähän kyrsintynyt hänen omalle siskolleensa, koska tämä deittailee tämmöstä voisiko sitä nyt sanoa, että meksikolaista, semmoista jengiläistä, Caesar Vielpando. Ja... Hän ei oikein pidä näistä meksikolaisista tyypeistä, koska he ovat myöskin näitä jengiläisiä ja heillä on varmasti jonkin sortin jenginsota, joten hän on vähän huolissaan tästä siskosta, joten hän lähetti minut seuraamaan siskoaan. Ja mennäpä tänne Willowfieldiin. Oi, siinä on Lowrider. So you must be Sweet's bro, huh? He phoned ahead, said you might be looking for a car that bounces. Well, I owe him big from way back, so here, this should do the trick. Custom Springs should see you hopping all the way home. Try her out. Very popular with the SAs. They compete in these things. You can usually find them over by Unity Station. If you ever want to mod your ride, come back anytime, man. Okay, eli peruutettahan tää. Kiva, kun täällä alkoi justiinsa sataamaan. Katsotaan mitä modauksia me voitais tähän vähän laitella. Wheels. Dollar. Twist. Trans. Okei, eli nämä renkaita ei kannata. No entä sitten värejä? Ootahan, onks tässä... Tää näyttää aika... That looks sexy. Okei. Okei, nyt meillä on tämmönen todella hieno lowrider ja ulkona onkin tämmönen kiva myrsky. Nyt on todella kiva mennä lowrider-kisoihin tämmöisellä autolla. Vai mitä? No aivan sama, me nyt mennään sinne kuitenkin. Tässä pitäisi olla nämä etujousitukset. Eli otetaan. Wow. No, jumala! Okei, nyt.
kohli miu autoa saakeli. Meidän nyt kannattaa olla varovainen, että tää ei tota kolhinu sille liikkaa, koska... Mitäkäs tässä nää ajokon... Päättäkäähän nyt jo tyypit, että minnekin niinku toi aiotte ajaa. Okei. Okay. Poliiseja kyllä ihan mukavasti täällä. Jos mukava, jos tätä ukkosmyrskyä ei olisi, niin tää ei myöskään peli ei logittaisi ihan yhtä paljoa. Ja nyt teille kaikille, jotka sanoo siellä, että huono kone, niin tiedoksi vaan minä olen hankkimassa uutta konetta, joten sinä ei pitäisi enää kestää kovin pitkään, kun minä sen uuden koneen saan. Ja kiitos, kun käytätte niitä vilkkuja. Olette niin mukavia, kun te aina muistatte käyttää niitä hienoja vilkkuja, mitä oikein. Autoihin ne on asennettu sitä varten, että voitte kääntyä ja että kaikki huomaavat. Joo, eli siis uskonen on tulossa ja se kyllä nimittäin, se jaksaa pyörittää kaikenlaisia pelejä, että niin sitten ei oo enää kyllä pelistä puhu. Täällä soi hyvä musiikki soi myöskin, toivottavasti ei tule vaan copyright-titusta. Ja vähän, sehän se vähän minun pelottaa, että se kuitenkin tulee, mutta no, aivan sama meillä on hauska. Jep, eiköhän me ihan tuolla lähetä kisoihin mukaan. Joten tää, periaatteessa meidän pitää nyt saada on... Meidän pitää saada tää auto vaan pomppimaan. Meille tulee tommonen kivaa... Rouva tulee tänne. Eli siis niinku periaatteessa tälle. Too early. Synchronized. Jee. Yeah. Ouu! Oh, ai perse. Noin. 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 Perse. Tää on hyvä, kun nää pitää niinku vähän sen täällä tavalla myöhemmin. No niin, ja. Mä tää on pahalla niinku en puhu paljon, kun tässä pitää oikeesti keskittyä. Wow! Wow. Ja mä en oikeastaan sinänsä ihan varmaa, että niinku merkkaako nuo tekstit tuolla niinku sivussa oikein paljon mitään. Tai siis niinku nuo tekstit tuossa päällä, että niinku good, bad. Koska se tuntuu, että vaikka niinku ne menis ihan suoraan nappiin, niin siinä tulee niinku siltikin, että onko good, että onko bad. Mutta nyt mä saatiin näitä vähän respektiä näiltä tyypeiltä, että tota no niin. Hienot sukat tulla jätkillä. That shit was all right. Ah! So since when has my brother been a low rider? Since Sweet told me to keep an eye on you. Make sure that whatever you dating don't get you in no trouble. ¿Qué onda? Nice hopping, Holmes. Well, you just shook that whatever's hand. Come here, baby girl. Hey, get your dirty hands off my sister. What is wrong with you? Holmes, you're acting like she's your woman, eh? She's with me, cabrón. So chill the fuck out. I treat her good. Look, baby, don't start no shit. Don't make it Orale, worse. Vato. Okay? Who's this pendejo? What? Dickhead? This dickhead is my brother. Easy, Holmes. He ain't from nowhere. He's cool. Well, I say he ain't cool, Holmes. I say he thinks he's gangster, man. And I don't like it. So you know what you can do for me, man? You can fuck off, pendejo, and then maybe we cool. Nah, you fuck off. I'm talking to my sister. Carl! Jose, come on, Holmes. I can handle this. This is important to me. Órale, pendejo. You lucky. That's right. You lucky, sister spoken for you. Vámonos, muchachos. Let's get some fucking beer, huh? I'm thirsty. Carl, what the hell were you thinking? Look, baby. Go get in the car, okay? I'm gonna speak to Carl. Look, Holmes, I love your sister.
I honor her. She's my girl for life. This is why I stopped you from being skinned just then. You got a problem with me? Fine. We don't have to be friends. But Kendo, she's happy with me, carnal. Yeah, okay. I guess we cool. For now. She's revealed, Pando. Carl Johnson, CJ. Cabron, you got a nice ride there, Holmes. Maybe we'll get to kick it again soon, eh? Yeah, maybe. Anteeksi, mutta tuossa kun äsken sanovat, että jonko helikopteripakko. Että tuossa kun väittivät, että hän yrittää olla gangsteri, niin haluan vaan kysyä, että siis tämä jätkä tässä. Tämä tyyppi, joka käyttää sydän niin? Kuka siellä? Yeah, she's around, but Amira, I was just hitting you up to say that you drive good. And you like cars, eh? So, Yeah, I guess. We'll be going with this. Well, you wanna make something, a little money? Does the Pope shit in the woods? I don't know, but if you do want a little extra, there's plenty of money to be made racing. You talking to me? Oli kyllä hieno vastaus. Hell yeah! No hoofties, homes, just low riders. Nice ones. It gotta be nice so you don't get in, eh? Okay, I'm in. When and where? Drop by the spot in El Corona. I'll take you to the meet. Vouch for you. These guys can be very nervous with the new racers, eh? I thought you little men spoke English. Oho. Nää on... Nää on vissiin vähän vihaisia mulla jostakin syystä. Oh joo, nää on! Fuck that shit. Okei, eli mennään vähän... Ai! Somebody gonna be mad at you for screwing up they ride. Voi vittu. Pallaksia ja... Mikä ihme tässä nyt on, että tää ajaa vähän tälleen... Kuotahan nyt, että mie painan oikealle päin nyt. Tänä en mietiä, jotenkin tässä vaan äsken tuntui vähän noin driving controlit oleva jotenkin vähän. Että eivät niinku ihan ajoissa ollut. Mutta mä lähdetään nyt ajamaan vähän rallia. Katsotaan, että mitenkä se onnistuu. Toivottavasti onnistuu hyvin. Saapi nähdä. Elikkä Caesar Vial Pandon ensimmäinen tehtävä. Aja rallia lowriderilla. Here we go, bitch. Hey, CJ! You made it! Mr. Venice. Hey, Carl. Hey, baby. Nice ride, man. That's no carucha. You sure you want to risk that, baby? Yeah, I'm sure. How much they talking about? It's hard cash, your pink slip in the pot. Con safose. Then you pull up and race. The first past the post wins. Con chota sin chota. Okay, for sure. I'm down. Hey, watch out, CJ. These boys don't like to lose. Eh? Yeah, well, me either. Follow me to the race, dude. Okei, eli lähdettäis vähän ajamaan rallia. This should be good. Näkö? Joo, miehän on kauheesti jäljessä. Etumatka vittu 50 metriä. Come on, Carl, follow us. Hei, mitä miehän mä teen tässä justiinsa? Noniin, onko nyt tarpeeksi hyvä? You're almost there, Carl. Kyllä minä näen. Ja sit lähtee, ja nytten toivottakaa onnea! Oh man! Oh man! Oh! Wow! Ja se nyt on perhana. Ai! Herra jumala, nähän tonni! Ilkeitä ihmisiä! Okei, mutta siinä on seuraava checkpointti. Eiks tänne pitänyt niinku olla lowriderit, niin... No jaa, aivan sama. En ala kiistelemään. Ai per...shikka. Oli kyllä nyt... Kyllähän tää kisahan on voitettu. Yep. We are doing pretty good. Ellei sitten nyt joku mulkku tietysti tulla tähän ja kolaroi meidän auto. En mennä oikein usko, että me niinku voidaan tästä hävitä. Noin.
Eli tää nyt tää on siis tietenkin tähän on vasta eka tota noin rallikisa mikä meillä tässä on, joten tähän on ihan älyttömän helppo. Mutta ihanpa tämä siltikin on ihan mukava ja sielläpä on viimeinen. Siellä on viimeinen tota noin checkpoint ja vedetään oikein tälleen tyylikkäästi tänne. Näin. Siinä oli hieno ja sitten se ansaittiin sitä vielä tonni, joten things are looking pretty good. Olitte pattu hitaita. You new to this driving thing? You know what, dude? You're gonna get... Hei, mit? Ei taas, pillurinkiläiset hyökkää.